No niin, nyt sitten olisi sellainen tilanne, että tämän päivän reenit todellakin tehty. Me käytiin Kamillankaan nyt ekaa kertaa kokeilemassa Satsin spinningiä eli cycling-tuntia. Oltiin 45 minuuttia siellä ja nyt on voimat aika lailla hukassa. Mä katsoin, mulla oli toi Garminin rännetietokone käytössä siinä reissuaikana ja sen mukaan se poltti kaloreita 650. Ja sitten mä pyöräilin sinne ja takaisin. Mulla tuli yhteensä matkaa noin 4 kilsaa ja per suunta kaloreita kuluu 150. Eli näin nopeasti pitkällä matikalla laskettuna se olisi jotain 950 kalorin pintaa, mitä tänään on kulunut. Ja kuitenkin tuntuu siltä, että ei ole tehnyt kuitenkaan paljon mitään. Ihan mieletön fiilis. Nyt mä tuossa laittelen sitten safkaa. Olisi tarkoitus vähän käyttää Anne Kilman Kitinojan, eli meidän ravitsemusterapeutin vinkkejä. Ihan siis miten perussafkasta saa snadisti vähän kalorisemman. Mutta mä laitan nämä ruokaohjeet tohon alle. Niin voitte tekin sitten katsoa, että millä vinkkeillä mä oon saanut ihan perusjauhelihasuosista vähän kevyemmin. Nyt palataan.